eri vaatteista. Niissä on jotain tosi nostalgista. Levikset multa lapsena repes, niin en mä sitä huomannu edes. Entäs sit se mun pilottitakki? Jengi kelas, et mä oon joku natsi. Oli mulla joskus kesin farkut, ei mua kiinnosta vaik niitä haukut. Mä oon hei ysärin lapsi, enkä mikään harmaa hapsi. Kun tää levy muu kultaa sanon kippis, ja mulla päässä raideri lippis. Raideri lippis. Raideri lippis. Raideri lippis. Aina kun sä puhut sitä etelää, se saa liha piirakka repeämään. Laita ketsu biisen sisään, kurkusalatiikin vähän. Aina kun sä puhut sitä etelää, sä saa mut vaan dokaan lisää. Ja se saa mun maksaa repeämään. Osta tohon sikanataa. Sitä umpisuoli vaan maksaa, kunhan voi maksaa. Aina kun sä puhut sitä etelää, ja vaikka sun kalu on vetelä, se saa mun anuksi. Kato tätä muija on seksiä tursuva. On mulla juuri kasvua. On mulla street credua. Löydäks millistä vetoa? Kato tätä muija on seksiä tursuva. Smoki tiukasti paossa. Istu mersusten saapissa. Kina lihaverkko sukissa. Kato kun mä sanon läh läh puu. Kato kun mä sanon läh läh puu. Kato kun mä sanon läh läh puu. Ei mut enempää riimei tuu hei. Jare ja Villekalle jeskaa vähän. Kun mä aloin heille kattoo tölle, oli maikkari ilman pöllö. Niiden kanava on menny uusiks, tai sit mä olin nakit ja muusi. Onneks aamus on karhuvaara, ja mulla aidon siis avoin haara. Nyt jos kisit tarvitsis päästä jo kertsiin, vai mitä sä kelaa, eiks niin? Eiks niin? Miks? Koska mun kaukosäädin on hukassa. Miks? Ja kanavat on ihan tukossa. Miks? En pääse voi sen tuhoamaan riks. Nelonen on muutenkin ihan diks. Moi. Tervetuloa, hei. This is where the magic happens. Tää on tää 22.4. Mun inspiraatio lähtee aika paljon siitä, että mä niinku tsiikaan mitään ympäristössä. Mä oon niinku, mä oon floodannut tän koko levyn tää mun 24 rommarista. Varkaa näitä kenkiä. Mä en oikein mahu mihinkäs tää. Ai vittu, nyt mun salaatti kulppu tässä. Päin swagi on se, et niinku, et mä niinku skriivan riimiin ja sit mä ehkä jumitan tän biittiin ja koetan päästä siitä eteenpäin. Mut et mä oon tässä niinku, tässä 24 sitä nyt on kaiken. Tää on sikäli tää muusikon arki niin kaihan sairaan helppo. Ja niinku et koko elämä on silleen sikamake inspiration, että mä en tarvitse käydä kadulla, niin se inspiroi mua. Tässä kun mä kävin kaupassa ja siitä tuli laulu. Nyt mä oon tässä kämpässä, mä katon, että mun ulko-oves on ovikello. Se sanoo prr prr prr. Mikähän ilmaista on prr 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 kanssa? Tila nyt seissä! Juhlat pyhä remix, joo!